viestä kaikille. Luonnon kauniista Suomen suvesta. Mun nimi on Kuusisalajuuri Kalastajan kanavalta ja me ollaan täällä Pirkanmaalla. Päästiin niin sanotusti oppiin. Ahvenen onginta oppiin, joka on muuttunut kyllä tänään aika selkeästi pasurin onginnaksi. Vierana meillä on Rintamaan Pekka, joka on tässä lajissa varmaan yksi sitä harvoja Suomessa, joka voi syvällä rintaalla puhua, että onginta on lähellä sydäntä. No ei. Kalastus on lähellä sydäntä. Oo. Eli sä oot ammatiltasi kalastaja. Sä teet ammattikalastat, mutta sä oot silti ollut pilkkitouhuissa maajoukkuetasolla ja onkitouhuissa maajoukkuetasolla. Ja kiertänyt vähän kaiken näköistä. Joo, on sitä tullut kaiken näköistä kalastettua. Että melkein laidasta laitaa. Ihan niin kuin pienestä pitäen, kun on tehnyt. Niin. Ja nyt Pekan kanssa viime kesänä käytiin itse asiassa aika samoja aikoja. Oltiin tuossa Tampereen Pahalammilla ongelmassa vähän. Siellä ongittiin suutareita pääsääntöisesti senä ehtoina. Mutta tänään on tarkoitus puhua kuitenkin ahvenen onginnasta. Et vaikka nyt ei ahven tällä hetkellä ole näillä tonteilla syönnillä, mutta välineet sopii ahvenelle ja tekniikka sopii ahvenelle ja paikankin pitäisi sopia ahvenelle. Tai sopiikin, mutta ei juuri tällä hetkellä. Ei. Tällä kertaa kävi näin, että tässä on kaikkea muuta kalaa kyllä vaikka kuinka paljon, mutta ahvenet loistaa poissaolollaan. Mutta sulla on kohta kylmälaukullinen. Joo, siis kalaa tulee kyllä ihan mukavasti, että ankat saa ruokaa. Että tänään ei CR-tä, että nyt viedään ankoille ruokaa. Mäkin kysyin heti ekan kerran, että mitä ankoille ruokaa, eli sä keität ankoille kalaa. Niin, nyt keitetään, kun tytöillä on pari. Kolme ankkaa lemmikkinä, ne on nyt kesän ajan tuossa meillä, niin ne tykkää keitetystä kalasta, niin keittää semmoiseksi puuroksi, niin tämmöinen pasurin lippana sopii erinomaisesti. Ja no niin. Ne saa vähän luihin vahvistusta itselleen. Pasurihan nyt tuntuu siis kudulle tulossa ilmeisesti. Joo, se vaeltaa tätä kautta tuonne heinikkoihin kuteen, niin sit on ihan pilvin pimein tässä. Ja katsottiin, että salakkakin rupeaa tulee rantaan, tuossa on niinku ihan paikotellen ihan kunnolla mattoa jo. Ja tulossa kans kudulle, että siinä on sitten petokarolle sitä ravintoa aika lailla. Joo, että sitä varten tähän nimenomaan tultiin, että niin kuin näihin aikoihin salakat tulee tähän kutemaan ja petokalat tulee sitten mukana, muun muassa niitä isoja ahvenia, että mä oon tässä Lempäälän Näppilän sillan pielessä, että tää on semmoinen kuuluisa, tässä kunnassa kaikki tietää, että tässä on ihan kohtuu hyvä ahvenpaikka. Mitä? Mun mikki, jos mikki tippunut. Mikki on tippunut. No ilmanko se ei kuulu, kun mikki oli pudonnut takihihasta. Laitetaan takaisin. Onneksi seuraajat huomaa heti. No ei meikäläisen puheella niin väliä. Tänään kuunnellaan Pekka ja Pekan tarinoita. No niin. Mutta siis bato-onginta nyt, jos ajatellaan, niin Suomen perinteisin kalastusmuoto varmaan. Jos ajatellaan ihmisiä, Luonnonvarakeskuksen tekemä Suomen kalastajatilasto, niin 1,5 miljoonaa suomalaista sanoo kalastavassa joka vuosi, niin voi sanoa, että sellainen 600-700 000, niistä on just niitä ihmisiä, jotka mato onkin sen pari-kolme kertaa kesässä. Mutta eihän tämän parempaa hommaa loppupeleissä ole, jos ajatellaan rentoa kalastusmuotoa. Niin siis tämähän on tämmöistä zen-touhua, että ei tätä ole pakko ottaa niin vakavasti. Että. Ja välineet ei maksa maltaana, sulle ei todellakaan ole mitään parttivapoja ja hiilikuitua. Nyt ei ole, että nyt otettiin varmaan halvin vapa, mitä mulla löytyy, parikymmentä euroa löytyy. Motonetista tai mistä meneekin ostaa, niin tämmöisiä vastaavia. Viisimetrinen normaali. Lasikuitunen, tai olisiko jotain sekotetta. Joo. Veikkaan, että jotenkin sekotevapa. Ja niin sen verran, että Stonfon mä laitoin siis tommosen pikaliittimen tuonne kärkeen, että se vähän helpottaa ton onkilaitteen poisottamista sitten, kun lopettaa ongin. Joo. Että tässä ei ole niin mitään hifiä, mutta tässä on muutamia pieniä asioita, millä saa huomattavasti parannettua sitten. Joo. Sitä, että saa niitä kaloja vähän paremmin. Ja varmaan yksi semmoinen asia monelle, jotka harvemmin onkin, niin yksi niitä ihan olennaisia juttuja on se, että mitä styroskohoja ei varmaan kannata sieltä kaupasta kotiin kantaa. Jos meinaa saalista saada tai varmistaa. Niin. Tai saahan niilläkin, mutta jos haluaa parantaa jollain tavalla. Niin. Siis niissä ei ole niin mitään muuta niin oikein isoa vikaa. Paitsi se, että niissä on aivan liian paksu siima niin kuin suomalaisille kaloille, ne on painotettu ne kohot väärin ja ne on epäsuhtaisia siihen, mitä ollaan pyydystämässä, niin se ei ole kauhean mielekästä, että sä saat 1000 tärppiä yhden pienen ahvenen. Niin on huomattavasti järkevämpää ostaa sitten vähän tämmönen sirompi koho. Nää ei maksa kauheita. Onko että jotain 4-5 euroa, kun maksaa tommonen paketti, missä on koho siima ja tai jotain sitä luokkaa? Sitä luokkaa, ja jos ostaa pelkkiä kohoja, niin tämä on jonkun 2 euroa ehkä. Joo. Ehkä, ja
siimaa, mitä tää on ihan stroftia 20, 0-20. Eli 0-20 monofiilisiimi. Joo, tällaisille peruskaloille, että tällä kyllä saa vielä kilon kalan ylös. Joo. Ei ole niinku mitään ongelmaa. Sitten niinku sitten kun mennään niinku tänne bisnespäähän tätä onkilaitetta, niin mulla ei ole mikään yksi saakeli. Monella suomalaisella, kun ne on matoa, niin se hirveä lyijy. Hirveä lyijynpala täällä. Niin ei sellaista, vaan näitä pienempiä hauleja monta. Tässä on se idea, että niinku jos mä haluan trimmata kohoa tai jotain, niin mä saan ottaa näistä niinku yhden pois tai sillain niinku. Mutta se iso hauli, se, ja tämmöinen ei mene sekaisin. Se iso hauli, niin se on koko ajan sekaisin tämä onkilaite. Ja kun lasten kanssa saat laiturilla ongella, kun ne nykäisee sen nopeasti ylös, niin se on yksi aina. Se on aina sekaisin. Ja niin kun, siitä ei tule yhtään mitään semmoista onginnasta. Ja sitten semmoinen hieno säätö on myöskin se, että mulla on täällä yksi hauli ja tässä on niin kun väli. Mikäs siinä on idea? Se on se idea, että kun mä heitän ton onkilaitteen, niin tää vie sen nopeasti alas, että tossa on usein salakoita ja muita, että ne ei nylvä tätä syöttiä heti. Niin tää vie niin kun äkkiä sen syötin sinne, vähän niin kuin pystypilkki roikko-onginnassa. Niin tää on niin kun se. Ja sitten tää vajottaa sen syöti hitaasti, niin se tippuu. Sama kuin mä heittäisin madon tuohon rantaveteen, niin kun katot kuinka se tippuu, niin se tippuu hitaasti tonne. Joskus sillä on merkitystä, että kuinka se syötti tippuu. Se on se kalalle niin kun heti semmoinen viesti, että tossa ei ainakaan mitään epäilyttävää, kun se tippuukin noin. Niin luontaisen oloisesti, kun kalathan on tottunut, että milloin tänne tippuu heinäsirkkoja ja matoja ja milloin mitäkin sadevesiä ja muiden mukana, niin tuonne tippuu asioita ja kalat syö niitä. Kyllä. Mikä se koukkupuoli sitten siellä alapäin? Niin, sitten tässä on, tässä on tapsi, eli tässä on tämmöinen lenkkisolmu tämän lyhaulin jälkeen. Ja joo. Sen jälkeen mulla on 0,16 tapsi tässä. Eli vielä sirompi niin kuin se loppupää. Joo, eli tässä on se idea, että jos tämä jää pohjaan kiinni tai hihaan kiinni tai mihin pahasti kalan suuhun tai johonkin, niin mä voin vaihtaa tämän niin kuin, tämä menee eli se tästä koko laite pois. Ei mene niin kuin kerästä vihkoon. Joo, että niin kuin, jos tuhotaan, jos tämä jää pohjaan tässäkin aika usein, niin tämä menee, ei me kaikki. Ja mulla on sitten täällä valmiiksi tehtynä näitä niin kuin, näitä saa valmiiksi tehtynä, että jos ei halua näperellä, niin mulla on täällä näitä valmiiksi tässä. Joo. Tässä on niinku Ja jos nyt tostakin huomataan, jos mä lainaan sitä hetkestä sun kukkaroos, niin tässä nähdään se, että jos me nyt ostetaan semmonen styrokskoho tuolta kaupasta, niin se koukkukin on siinä jo sitä kokoa. Et niinku tohon verrattuna ihan kamala, että mitähän kokoa, ne on jotain 10-12, siis on pienempääkin. Nämä numerothan menee ihan miten sattuu, niin mutta tässä on niinku 16 koukku. Tämä on niinku aika optimi tämmöiselle, että tulee särkiä ja pasureita ja salakoita ja vähän kaikkea. Odotetaan tuota lähemmäs, voisin ottaa tuosta kiinni, niin saadaan sieltä tuosta Pekkasta vovan kärkeä vähän. Anne-Maarit saa tosta kiinni. Anne-Maaritin ääni ei nyt kuulu. Mä kattelen noita kysymyksiä tosi jossain välissä. Siinä oli niinku koho. Sitten oli haulit rivissä. Otatko sä tosta kiinni? Mulla se koukku tuo toisessa päässä sormeen. Tää repäsee hirveesti. Tää päättyy muuten tää live siihen, että mulla on sormessa koukku. Ei se noin ensin pieni koukku me saadaan vielä irti. Onneksi. On ne niin pieniä nuo haulit, että siis nämä on aika että isoja. No, joo, mutta siis tämmöisessä, kun ongitaan niin tämmöistä ihan tullaan hupiongelle, niin ne saa olla ihan tuommoisia reiluja. Joo. Että niin kuin, mutta vältetään niitä, että laitetaan yksi hirveä möllikkä. Se sotkee kaiken. Että niin kuin, siinä tulee siinä mielessä vaikeuksia. Sitten muutama semmoinen pieni yksityiskohta, että niissä kaupan onkilaitteissa usein, niin täällä on tämmöiset kutistesukat, minkä sisään menee se siima. Vähän niin kuin silikoniletkua tai sellaista. Joo, sitä nimenomaan. Niin mulla on näitä kolme, niin se on usein kaksi. Siinä on se, että jos sä siirtelet tätä, niin noi kuluu ne, nämä silikoniletkut. Ja kun ei vitti koko aika niin kuin olla uusimassakaan, niin käy paljon helpommin, jos se hajoaa toi yksi, niin sit silti mulla on kaksi vielä, ettei tarvi ongintaa lopettaa sittenkään. Niinpä. Et jos tää on niinku mökillä, tiedätkö, reservissä sulla siellä niinku tää onki aina sitä lauantai-illan onkisessiota varten, niin sä saat sen aina sitten vaikka edellisen kerran olisi vähän kulahtanut tosta noin, niin pienillä muutoksilla ei tarvi koko onkilaitetta tehdä uusiksi.
Mutta sitten se legendaarinen kysymys, että miten se mato pujotetaan? Pitääkö se pujottaa koukusta läpi vai pitääkö se pujottaa monta kertaa koukkuun vai mikä sulla on? Se riippuu ahvenen ongintaan. Ihan siitä, mitä kalaa ongitaan, mutta ahvenelle, niin kuin ahven on tosi ahne kala yleensä, niin sitten kun se haluaa sen syötin, niin se sen myöskin ottaa ihan reippaasti. Eli tuommoisille normaalikokoisille ahvenille, niin tuossa on savimato. Näitä löytyy jokaisen perunapenkistä toivon mukaan runsaasti. Niin tässä on sen pää tuossa. Niin tästä heti tästä pään niin kuin reunasta pistetään koukku sisään ja sitten pujotetaan se sitä niin kuin pikkasen matkaa noin. Mutta siis mahdollisimman paljon kuitenkin eläväistä ja luikertelevaa. Joo. Niin sinun ei tarvitse tehdä itse sitä liikettä niin paljon. Ahvenen onginnassa se liike on kuitenkin aika tärkeä, kun se on predatotiivinen kala, niin se tykkää tästä, että tämä vähän kiemurtelee yleensä. Mutta sitäkään ei kannata unohtaa, että jos ongitaan niin kuin esimerkiksi merellä ahvenia, niin joskus se tykkää tosi fleguista syötästä. Se ei saa niin kuin liikkua yhtään. Joo. Mutta niin kuin mennään siihen sitten, kun mennään tuohon punttionkeen. Se on niin kuin enemmänkin semmoinen niin kuin merivehe. Joo. Ja sitten yksi asia, mikä kannattaa myöskin huomioida, että tämän painon ja tämän pulkin väli ei saa olla niin kuin lyhyempi kuin tämä tapsi. Okei. Okay. Eli siis tämä on oltava täällä, muuten se sotkee kans. Niinpä se on se, juu. Niin, tämä on vaan niinku sitä varten, että eihän se aina sekasimme. Mutta todennäköisyyttä siihen, että jos sä oot, mäkin oman tyttäreni kanssa käyn ongella, niin meillä on aina välillä onkilaitteet vähän sekasin. Niin tällä vähennetään niin sitä, että se onki olisi mahdollisimman pitkään tuolla niinku, tuo vedessä. Mutta siis sitten aina tämä kanssa, että miten syvältä ongitaan, niin se riippuu paikasta ja joo. päivästä. Ja itse asiassa kun tullaan tähän, niin kuin tähän rantaan, niin kannattaa tehdä semmoinen, että luodataan toi. Eli meillä on niin kuin tavallaan sitten niin kuin meillä on täällä tämmöinen paino. Tämmöinen. Joo. Ja siis tämmöisen voi tehdä ihan mistä tahansa. Siis joku raudan pala, mihin silikoniletkun pätkän laittaa. Joo. Mutta tämä on nyt niin kuin kaupan tekemä oikein niin kuin oikein luotauspaino. Ja tällä me selvitetään, minkälainen syvyys meillä on niin kuin tuossa lähettyvillä. Se on siinä mielessä tärkeää, että tiedetään, minkälaista syvyyttä me sitten käytetään siinä ongintasyvyytenä. Eli nyt se on tuossa se paino kiinni. Lähdetään luotaan, heitetään onki veteen sen painon kanssa ja lasketaan alas. Niin kuin nähdään, niin se on ihan pikkusen pohjan yläpuolella. Nyt kun siinä vaiheessa, jos koho jää pintaan, kun me laitetaan tuo luotipaino tuonne pohjalle, ja koho jos jää pintaan, niin siinä vaiheessa se on pohjassa, mutta niin kuin nytkin näet, niin se on ihan pikkusen tuossa 30 senttiä pohjan yläpuolella, joka on niin kuin ahvenen onginnassa hyvä. Yleensä niin kuin ahventa järvialueella ei ongita ihan pohjasta. Pikkusen yläpuolelta, että sun on helpompi liikuttaa sitä, että vähän niin kuin pelataan sitä. Joo. Sitä niin kuin sitä syöttiin, niin se onnistuu paljon helpommin sillä. No mä kiinnitin huomiota kanssa, että liikutat kuitenkin jonkun verran syöttiä. Väpätät vähän ja väristät. Ja eli siis ahvenen onginnassa nimenomaan niin pitää liikuttaa tuota syöttiä. Siis me pyritään siihen, että syöttikin olisi heti sellainen, että se liikkuu. Mutta myöskin, että sitä pitää myöskin laittaa sitä liikettä siihen vähän se. Ja tämä on ihan sen takia, että se kuitenkin saalistaa ja ahvenet on hirveän uteliaita eläimiä, niin ne tulee sitten paljon helpommin pyydystetyiksi. Sitten voidaan tehdä vaikka näin, että laitetaan poikki vielä toi mato. Et nyt sieltä tulee niinku hajua, kun sitten on toi hännän pätkä vielä joo. irti. Niin syötti tonne. Ja se voi joskus olla toi syvyys tämmöisellä rakennetulla rannalla, niin kuin se voi olla, niin kuin, että mulla ei ole kuin ton verran tuo ongen kärjessä sitä tilaa enää, niin ei se ahven ihan tuu hakeen sitä, kun usein näkee, että ihmiset onkin ton verran tosta pinnasta. Niin. Joo. Tässä joku kysyy heti, että Toni Kangas, että onko tapsi lenkkiliitoksella pääsiimaa? Joo. Ihan normaali luuppi vaan, lenkistä lenkkiin. Joo. Kyllä. Se on ihan sen takia vaan, että nopeutetaan sitä, niitä koukkuja menee. Menee kyllä ja ne tylsyy myöskin tämmöisillä rannoilla, niin kuin tässäkin, niin kivikkoo kovasti. Niin,
Täällä on Kapeissa salmessa kunnon rafi. Tässä on kunnolla venei. Ahvenia se ei haittaa. Ahvenet joo jostain syystä, niin no kirkkaassa vedessä niin saattaa olla, että vähän väistää, mutta niin. Jos tässä katsoo, kuinka paljon tässä on nyt esimerkiksi just pasuria ja salakkaa, niin ei ne kauas tästä lähde. Ei lähde. Ja siis ei se, musta tuntuu, että monessa muussakin paikassa, niin jos sitä niin kuin tässäkin menee tieviha päältä, niin ei se ei niin kuin, ne kalat tottuu siihen tosi nopeasti. Täällä Haapasen Jyllenbergi laittaa Pekalle terkkuja. Me yritettiin Haapasta ja Penskuun houkutella mukaan, mutta Jyri on töissä. Se joutuu olemaan töissä. No. Ei vaan onkin töissä. Katsotaan, onko tuolla toisella puolella mitä kysymyksiä, käydään vilkaiseen se samalla. Mä oon ainakin itse niin kun sitä houkuttelusta sitten, niin nyt kun tuo onki on tuossa vedessä, niin mä teen usein niin, että mä tässä virtaa tuonne Pyhäjärvelle päin, joo, niin mä vedän sitä vähän tänne toiseen suuntaan ja nykäsen ja sitten mä jätän sen taas hetkeksi paikalleen ja sitten taas vedän ja taas jätän hetkeksi paikalleen. Ja nyt jos se kala niin kun ottaa ton syötin, niin sitten mä tietysti annan sen, niin kun, sit se syötti hoitaa. Se kala, joo, kun se ekan kerran koskee siihen, niin sitten se on jo päätöksensä tehnyt. Joo. Eli niin kuin, sitten ei parane hätäillä, että sitten pitää antaa kalan myöskin niellä. Että Naskalin Esko sanoi aina, että pitää laskea 5, kun se koho menee veden alle. Niin sitten se on ainakin kiinni. Mutta vähän pasurikin vaihto tonttia näköjään. Kyllä ne vähän näköjään tuosta veneliikenteestä sitten häiriin. Joo. Kohta ilmestyy takaisin. Mutta onkin minähän on tarkoitus olla rentoa touhuun, siinä ei kannata hirveästi höntyillä. Toki nyt ei puhuta kilpa-ongelmasta. No joo. Siinä taitaa olla rentous kaukana. No joo, siinä, mutta nyt on välineekin, niin kuin otettiin ihan tämmöiset, että niin kuin tämähän on niin kuin perusongintaa. Että kuitenkin niin kuin tämmöiset välineet aika useilta löytyy sitten jo sieltä mökiltä valmiinakin, että sitten täällä kysyy, jos ajatellaan Markus Pylkkänen kysyy, että jos haluaa keskivertoa paremmat onkivehkeet, niin mitä sellaiset maksaa? Mutta onko huomattavasti vähemmän kuin jikivehkeet. Joo, eli ahvenen ongintaan. Siis ahvenen onginta, jos haluaa pikkusen paremmat onkivehkeet, niin satasella saa kaiken. Niinpä. Ei niinku siis huippu onkivapa, niin kuin millä ahvenia ehkä jos tähtää ahvenen ongintaan, niin siihen ehkä satasen voisi. Sillä saa jo kyllä tosi hyvä. Sitten jo ollaan jo 8 metrissä. Joo. Että sitten niin kun, no mut merellä esimerkiksi tai jossain isoissa järvissä on kirkas vesi, niin sit pitää onkia tosi kauan. Että se ahven ei tuu hakemaan sitä syöttiä, että se syötti pitää viedä kuitenkin sen kalan luo. Joo. Sen tää kävi joku. Lähtikö mato? Lähti. Lähti mato matkaan. Mites sä et käytä, sullahan on sitten siihen kilpaongintaan kaikennäköisiä kuminauhavirityksiä ja muita, mutta appitouhuissa niille ei tee oikein mitään. Ei niin kuin yhtään mitään. Että se menee enemmänkin siihen, että nyt jos niin kuin saadaan se kala syömään, niin sit vaan mitä nopeammin me saadaan se tuonne veteen toi syötti uusiksi, niin sen parempi. Että se on niin kuin ideaalitilanne on se, että kun me saadaan ne ahvenet jostain kohtaa innostuu, ne ei ole koskaan yksin, että äkkiä vaan onkin takaisin siihen samaan paikkaan ja niin monta kun sit vaan kerkiää niitä nyhtää, niin ennen kuin se parvi häippää taas. Just näin. Ja nyt on tosi mielenkiintoista just tällaisia paikkoja, salmipaikkoja, se ajatellaan niin kuin se salakan kutu alkaa. Joo, ja, niin se on ihan niin kohta. Ihan siinä kintaalla, mutta sitten saattaa olla vaan, että se luonnollinen ravinto voi viedä aina välillä voiton. Joo, voi. Mutta sittenkin kannattaa malttaa, ja, niin kuin, että kyllä ne saattaa silti innostua ottaa mato onkeen. Vaikka ne ei niin kuin tuntuu, ettei ne heti ei lähde syömään, niin se saattaa silti. Terve, terve. Täällä on sun vedellä. Se on hienoa. No ei se mitään, tässä Pekkaa just liveen haastatellaan. Niin. Kiitos, kiitos. Hei, kiitos kaikesta. On ollut mahtavaa seurata. Kiitoksia, kiitoksia. Joo. Mikäs on sitten ahvenen ongintaa paras mahdollinen keli? Vai onko sellaista olemassa ylipäänsä? Siis semmoinen keli, kun esimerkiksi jos niin kuin tämmöisenä lämpöisenä päivänä, niin että se rupeaa leipoa ukkosta, niin
2-3 tuntia ennen kuin se ukkonen tulee. Et sillä, että se rupeaa kuuluun tuolta jostain kaukaa. Se on jäätävä ahvenkeli. Se on aivan jäätävä ahvenkeli. Että sellaisena päivinä pitää ehdottomasti päästä ahvenkala. Mä oon monen monta kertaa onnistunut ahvenia saamaan äärettömän hyvin. Joo, silloin vaan kannattaa, jos on vähän pidemmällä, niin jäädä vedelle, ei kannata kauas selälle lähteä. Ei, mutta ongelle. Rantakala, nimenomaan. No, mulla on heti kysymys, joka ei kuulu nyt varmaan liveen, mutta siis niinku, onko sillä väliä nyt sitten, onko se onkimista, jigaamista vai vetouistelu ennen sitä? Niin, mä oon saanut kaikkia kaloja, siis se on niin kuin näin kalan syönnillisesti, niin se kun se ukkonen tulee, mä en tiedä, mitä se niiden sähkökenttiin aiheuttaa vai mikä se on, mutta silloin on monesti saatu tosi hyvin kalaa. Kyllä oma vaari aina sanoi kanssa, että iso kuha on äkänen ukkosella. Joo. Se oli sellainen vakiolause aina. Mutta tietysti pitää olla järki kädessä, että jos on hiilikuituvapa, että niin ukkosella ei parane sitten hiilikuituvavan kanssa heilua. Ja sitten semmoisia hetkiä, meillä kävi itse asiassa viikko sitten pitkästä aikaa se, että oltiin jigaamassa ja heität jigin veteen, niin yhtäkkiä tajukki, että siima, mikä pitäisi mennä kohti vettä, niin se nousikin 3 metriä vedestä ilmaan. No niitä hetkiä, että silloin pitää vähän ruveta katselemaan ola yli, että onko sieltä jostain tulossa. Että ei sen ukonilman kanssa ei oikeasti ei ole leikkimistä. Mutta se ei poista sitä, etteikö se olisi kuitenkin hyvä kalakeli. Niin. Että se, niin kun, se, ennen, se on ihan turvallista, jos olet ennen sitä ukonilmaa kuitenkin liikkeessä. Ja rannalla turvallisessa paikassa. No niin, sama laji jatkuu. Joo. Rankat ei ainakaan näe nälkään, se on hyvä puoli. Että. Nyt tuli se hyvä puoli, että me voidaan näyttää toi, kun ne otetaan tuolla koukunirrottajalla irti. Niin sulla oli tuohon ihan tuohon onkikoukkuun varten koukunirrotin. Yritä pysyä pystyssä, mä vedän jalat tuosta sisäänpäin, niin sä pääset sitä. Pekalla oli tuollainen virkkuun koukku tuolla, niin näyttää mitä tapahtuu. Ja kun mä sille jostain löydän. Hukkasitko sä jo? Hukkus. Ei tuossa. Kaikki tässä hukkuu. Noniin. Eli tää on tämmönen, näitä myydään. Mä veikkaan, että hyvin varustetusta kalastusvälineen liikkeestä jokaisesta löytyy koukun irrote. Eli laitetaan, tossa on tommonen hahlo, niin toi siima tonne hahloon ja työnnetään. Se on täällä tosi syvällä. Näin. Pääsee paljon helpommalla. Se on mennään sormella vaikee tollaseen pieneen suuhun pikkurilliä työtä ja painaa sitä koukun päästä, niin vaikee. Ei siitä ei tuu mitään. No niin, tänään on tämmönen. Kerätään pasuria päivä tosissaan. Mutta varmaan useampi 10 tässä ehtoon aikana tullut jutustelle. Se äsken oli oikeasti tonteella paljon kalaa. Joo. Löytyy varmasti, joo. Mutta toi kannattaa hommata, että se ei maksa oikeasti paljon ja joo. Se on hyvä vehe. Toi menee muuten meilläkin ostoslistalle. Puuttuu toi härveli ja muutaman kerran jouduttu oikeasti tekemään töitä. Siikaongellakin, niin varsinkin. Jos se on niellyt semmoinen pienempi siika tosi syvälle, niin tuolla voi säästää niin kuin 10 minuuttia äkkiä onkipäivää, kun sun ei tarvitse ruveta sitä kirurgista operaatiota tekemään sille. Ja sitten jos sattuu kampelan poikasen saamaan, niin se on sieltä luun takaa, niin tuolla saa tosi hyvin irti. Täällä joku kertoo, että jostain syystä löytää itsensä täältä perjantajalta. Yksikin lapsi tai teini aktivoitui näistä perusjutuista kalastukseen ihmeelliseen maailman. Tämäkin jakso oli oma kuin enemmän kuin minuuttiinsa summa. Että, no kun sähän teet tosi paljon myös lasten ja nuorten kanssa työtä. Siis tuo Pahalammilla se, ja muualla. Ehdin, niin mä tosi mielelläni kyllä. Tietysti aika paljon omien lasteni kanssa, jos ne haluaa vaan, niin aina lähdetään kalaan. Mutta siis pyrin aina, kun on mahdollisuus, niin sitten auttaa lapsia ja neuvoa. Sitten se on kuitenkin niin kuin lähellä omaa sydäntä. Ettei tää niin kuin, Suomessa on aina kalastettu, niin ettei se on niin pirun hankala ruveta ongintaakin harrastamaan tai kalastusta ylipäätänsä harrastaa, jos ei kukaan neuvo yhtään. Ja se vaan niin tai meni. Jostain netistä kun rupeaa kattelemaan, niin siinä äkkiä tulee se fiilis, että ei mulla liveskopea, mä voin kalastaa ollenkaan. niin sulla ei ole liveskopea vieläkään. Eikä tuu. Ei tuu. Ei tuu liveskopea. Mutta oot sä käynyt kuitenkin naapurin kanssa kuulemma liveskopella ihmettelemässä? Ja totta kai. Pitää aluksi tutustua aiheeseen ennen kuin voi itse muodostaa mielipiteen asiasta. Mutta itse asiassa tuossa meille tuli liveskopeista semmoinen juttu mieleen, että tuossa yksi muikunnuottaja Savonmaalla niin sanoi, että haluaisi päästä tutkiin. Että sanoi, että siinä hommassa voisi olla ihan hyväkin laite. Se voisi olla hyvä. Näkisi vähän, miten se parvi, kun siinä parvikalaa kuitenkin pyydetään. Joo, se on vähän eri juttu kuin sun hommassa. Että. Niin mä en ehkä jos niinku oikein kamalasti ajattelisin, mitä mä töissäni tarttisin, niin viistokaiku voisi olla hyvä, mutta ei, normaalisti sitäkään ei tarvitse.
Joo, täällä Joosef Matula kommentoi, että Kela tarvii, oho, no niin, se ei tullut perille asti. Kela tarvii luvan, niin Kela onginta tarvii, jos virvelillä ja avokelalle kalastaa, niin se vaatii sitten kalastonhoitomaksun. Joo, siis se, mutta se on se sama lupa sitten. Sitten sä saat käydä jikiin heittämään tai onkiin tai ihan mitä vaan, että siis jos se noin halpa on, niin te ette tiedä, kuinka paljon ne ulkomailla maksaa noin kalastuslupaa. No kyllähän me ollaan sitä toidotettu, että ei tällaista järjestelmää taida olla oikeastaan missään päin muualla maailmassa, että saa yhdellä luvalla onkin käytännössä koko valtakunnan alueella, pois lukien muutama erikoiskohde. On, ja siis mitkä vaihtoehdot, se ei ole pelkästään sua, niin kyllä niin kuin ei pitäisi tylsää päivää tulla, jos kalastusta harrastaa, niin. Ei lopu valinnanvara. Mitäs se onkin nyt sit oikein heitetään, niin sehän on vaan niin kuin päästetään. Joo, sinne. Siis ei ruimasta sitä, siis senkin näkee, että kun se vispastaa tonne noin, niin se lähtee toi syötti usein sillä, että mä suosittelisin, että opettelee heittämään tällainen niin kuin alhaalta päin. Se ei ole yhtään sen nopeampi kuin se vippasu tosta, että silloinkin kun me ongitaan salakkaa niin kuin semmoinen 300-400 kalaa tuntia, niin siltikin mä heitän näin, koska sä saat seuraavan tärpin nopeammin. Joo. Niin sä et häviä yhtään siinä aikaa. Mites pinnasta sä muuten salakan ongit silloin? Kun... Siis se riippuu ihan siitä, missä se tossa on, mutta yleensä aika kalvosta, että semmonen ton verran. Siitä on tosi hankala onkia tosta ihan niinku tosta aivan kalvosta. Niinpä. Että se menee herkästi se onkilaite sekaisin, että se on niinku rytmilaji. Mutta tuossa kun nyt katsotaan tätä sun onkilaidetta, niin tuossa nyt ymmärretään se styrokskohon ja tällaisen niin kuin herkän onkilaitteen ero, että sulla on ainoastaan toi antenni tuossa pinnassa, eli se vastus siinä kohossa on tosi pieni, kun kala tärppää. Ja nyt kato, kun äskenkin, kun tässä virtas oikein luja, nyt se himmas toi virtaus, mutta sä pystyt jarruttamaan tätä, niin kuin, tätä kun nyt tekisi siinä pikkasen virtaa, niin pystyt pitämään niin tota uskomattoman pitkän aikaa tuossa samalla alueella ja niin kuin periaatteessa, jos se löytyy se kalapaikka tuosta pieneltä alalta, niin tämmöisellä tarkalla koholla, niin sä pystyt sitä pitelemään jopa tuossa. Mutta kyllä se mun on pakko sanoa se, että sitä styrokskohoa voi demonisoida, koska se on kuitenkin ollut minun esimerkiksi kalastuksen alkujuuri ja aika monen muukin, kun se oli melkein ainoa, mitä oli siihen aikaan saatavilla. Mutta koukku siihen pitää ainakin vaihtaa. Ja se vaihtuikin aika nopeasti ja sitten yleensä sit tehtiin siimat uudestaan, kun siinä kävi juuri niin kuin sanoit, että se oli se lyijypainon kanssa 1000 solmussa ja ei ollut tuollaisia vapoja, ne yleensä vavat tehtiin pajukosta ja jostain muualta. Että ne tuli noin teleskooppivavat vasta joskus, olisiko ollut 70-luvun lopussa alkoi yleistyä vai 80-luvun puolivälissä. Toisaalta eihän me hevoskärryilläkään enää ajeta, vaikka semmoisilla on joskus ajettu. Että... Se on just tämä kalastuksen pointti, että välineitä käytetään sen mukaan, mikä on ajankuva ja henki. Että... Mutta tässä on nyt vaan lähinnä siitä kyse, että niin kuin muutamalla pikkuseikalla saa onkilaitteesta huomattavasti tehokkaamman niin kuin pyyntivälineen. Että mä väittäisin, että jos pikkusen paremmalle kalapaikalle menee, missä nyt ei ole ihan niin kuin, montakohan meitä on, täällä on 10 jo nytkin kalassa, missä on pikkusen alhaisempi kalastuspaine, niin mato-ongella saa niin kuin koko kesän aina ruokakalat. Aina. Ei, siis jos siihen uhraa 2-3 tuntia, niin ne leipoo tosi helposti. Sanotaan, että tästä Lempäälästäkin niin kyllä löytyy sellaisia ahvenpaikkoja, ja mistä saa sitten sattumakirjolohia ja kuhia ja jne. Ihan mato-ongella. Ei tarvitse mitään sen kummosempia. Tietysti sitten jos on paikka, missä on niin kuin valtavan isoja ahvenia esimerkiksi. Sitten meidän on pakko laittaa vahvemmat siimat, että toi 16 on kyllä, sanotaan, että kun se 600-700 grammaa rupeaa ahven olemaan, se vetää aika lujaa hanttiin. Että jos niin kuin 5 metriä vaan vapaa, niin mä sanoisin, että kyllä se saa sitten olla jo 18 toi tapsikin. Voi, ja sitten tässä vielä palataan noihin vehkeisiin sen verran, että onhan se lapsella paljon mukavampi aloittaa tuollaisella kevyillä välineellä kalastaminen kuin muu. Että tietysti lapsille ensi alkutaipaleella niin haluaa mahdollistaa se. Meillä vissiin taisi olla 3-vuotiaalla 3-metrinen. Joo, ja siis lapsillähän on supertärkeetä, että sitä kalaa pitää tulla. Niin. Muuten se on varttia. Tästä ei tule mitään, mutta pitää olla lapsia, jos vie kalaa, niin pitää olla isot taskut, että näihin mahtuu vähän karkkeja, jos tulee herkkä hetki. Ja sitten pitää olla limpparia, tämmöinen tasku pitää olla, jossa on limpparia tai jotain, että jos tulee herkkä hetki.
Ja sitten onki pitää olla semmoinen, että sillä oikeasti saa kalaa. Kyllä. Et muuten ei niinku tota... Laji ei vaihdu. Ei, se pysyy, koko vaihtelee, mutta tota noin, niin asiakas on aina samaa lajia. Joo. Joo, on se hyvä. Mutta kyllä tuossa niinku lapsillehän tämmöinen onkiminen, että se on vähän, se laji ei ole siinä alkuvaiheessa oikeasti tärkeä, vaan ei. Se, että se saalis ja se onnistuminen ja se fiilis, mikä siitä tulee, niin se hihkuminen ja riemu, ja sitten pikkuhiljaa sitä sitten kehittää sitä hommaa, ja jos oikeasti innostuu, niin ja sitten jos sanoo, että kun ne kyllästyy siinä mökkilaiturilla onkimaan, niin sitten voi sanoa, että otetaan toi soutuminen ja mennään vaikka tuohon lähiselle karikon kärjelle, käydään kokeilemaan vähän uutta onkipaikkaa. Ja... Ilman muuta juuri näin. Se on justiin se onginnan niin kuin se ideakin, ja se on niin helppo kuitenkin lähteä sillä liikkeelle. Joo. Sitten. Ja sitten sillä saa kalaa. Se on aina lapsille tosi tärkeää. Ja esimerkiksi nyt ainakin tässä, nyt tietysti kaikkialla Suomessa on kalassa käynyt, mutta sanotaan, että ainakin tässä Pirkanmaalla, niin täällä on kuitenkin niin viljalti noita isojakin särkikaloja, että melkein aina saa jonkun isomman kalankin niille lapsille sinne koukkuun. Niin, siis mistään mustat jää niin herkästi kalastuksesta sitten niin kuin koukkuun oikein kunnolla, että jos saat isoja kaloja, muutaman mato-ongelakin, niin siitä kerrotaan kotona äidille ja koulussa kavereille. Ja sitten se pyörä lähtee hyvin äkkiä ja siitä pyörii, ja sitten sitä sanotaan jo siellä toisessa perheessäkin, että hekin haluaa ongelle, että se oli saanut suutariin. Ja... Joo, ja se paha lampi nyt, missä oltiin viime vuonna, se porukka kattonut viime vuotista liveä, niin se kannattaa käydä kattoo. Pekka antoi siinäkin. Sitten vähän erilaisilla vermeillä oltiin silloin onkimassa, niin sai vinkkejä siitä, mutta ja sitten se on helposti tavoitettavissa oleva paikka. Joo. Mutta sellainen, mikä sä annoit tuossa, näytit alussa, tai täällä liven alussa, vaan päivän alussa kun tultiin, kun saatiin muutama vähän isompikin, niin isompikin pasuri tuosta ohi mennessä, niin puhuttiin siitä, että miten sä otat sen ison kalan kyytiin. Niin siinäkin on aika iso juttu, että onhan niin kuin lahnoja on ongittu, niitä välillä tippuu ja lapsilla yleensä ne paremmat kalat tuppaa liian helposti tippuu ja ne tekee sen yhden pienen virheen siinä. Joo, lapsille se on tosi tärkeää, että se saataisiin kuitenkin ylös, niin se kannattaa niin kuin opetella se, että siihen tärppiin ei reagoida heti. Eli siis se on, moni aikuinenkin tekee sen virheen, että kun heitetään onkin noin, tohon noin ja sitten kun se koho lähtee vähäkin liikahtaa, niin sitä jo vedetään. Joo. Niin ei niin, vaan aina pitää olla sen verran aikaa, että antaa sen niin kuin kunnolla niellä toi syötti. Ja sitten vedetään, koska meillä on koukun irrot, niin sitten jos se on tosi syvällä, niin saadaan pois sieltä kyllä. Kyllä, ja sitten kun sitä lähdetään vetämään, niin vedetään tasaisen rauhallisesti sitä kalaa. Mä tiedän, että se on lapsille tosi vaikea opettaa, ne yleensä vetää sen väkisin, mutta sitä varten se iskä pitää olla siinä sitten lähellä vähän toppuuttelemassa. Ja... Tai äiti. Niin, tai mummu tai vaari käy aivan yhtä hyvin siihen toimitukseen. Ja sitten veden pintaa pitkin kuljetetaan, ettei yritetä nostaa sitä kalaa ylös sieltä vedestä. Ja sitten jos käy niin iloisesti, että sinne niin kuin nappaa oikeasti valtava kala, niin se ensimmäinen, mitä siinä kohtaa tehdään, on niin kuin tällaisessa välineessä, niin noustaan ylös tästä jakkaralta, koska on lähettävä perä. Että sitten ei ruveta tästä niin kuin väkisin vetää ja niin kuin se pitää se kiire unohtaa. Sitten kun on iso kala kiinni, niin sitten ei ole kiire enää mihinkään. Että se pitää se kiire viimeistään loppua siinä paikassa. Että sen saa, mä oon saanut jonkun varmaan 4-5 kilon niin kuin kalan tämmöisellä telkkarilla joskus mereltä niin kuin säynäviä. Ne on ollut niin kuin 2 kilosia ja sellaisia. Se saa ihan tämmöinen perusongelma ylös. 4-5 kilon lahnan saa ihan jo, mutta mukaan joutuu lähteen kyllä. Kyllä vetää lujaa tonne kauas päin, mutta jos, niin aika usein se pysähtyy sitten kuitenkin juuri kun se on äärillään, jos vähän antaa, niin kuin, että kävelee vaikka tuonne sillan reunalle ja kurottaa ja ei lähde vetää ylöspäin, vaan vetää rauhallisesti sivuttain päin. Jos käy niin iloisesti, niin kuin tässä nyt Pirkanmaalla ainakin tällä hetkellä, niin tänne on istutettu valtavat määrät kirjolohia nyt viime viikkoina, niin niitä saa täältä vähän joka paikasta. Niin jos nappaa kirjolohi kiinni, niin silloin on semmoinen ikävä tapa, että jos sä lähdet vetämään sitä ylöspäin, se hyppää ilmaa. Ja sitten se noin ohuet siimat on poikki. Eli jos se tuntuu, että, se, niin kun, että nyt siellä on joku avaruusraketti kiinni, niin sitten vaan pitää vetää rauhallisesti niin kun vavankärki veden pinnan myötäisesti sitä, niin kun ruveta väsyttämään sitä kalaa. Et ei lähdetä nostamaan sitä, koska se ei tule heti ylös. Se on ihan varma asia. Et se, jos se käy hyppimään, niin sitten se kyllä karkaa tosi helposti. Mitäs on sitten, jos puhutaan niin kun nyt ahvenen ongintapaikoista, palataan vielä vähän siihen, niin
Minkälaisia vinkkejä sä nyt annat? Se laiturialusethan mökillä, moni saa ahvenia laiturilta johtuen siitä, että kalat tykkää olla laiturin alla. Että... Siellä on piilopaikka, missä olla ja ruokaa, niin se on niin kuin tämmöisenä lämpöisenä kesäpäivinä. Tästä kun mennään vähän eteenpäin kesäkuu, niin kun päästään siitä ohi, niin sanotaan, että heinäkuun 20 päivän paikkeilla on ihan parhaat laiturikalastuskelit. Silloin ahvenet änkee sinne laitureiden alle ja varsinkin jos on semmoinen vanhan liiton, semmoinen arkkulaituri, niitä semmoisia, missä on semmoisia puisia arkkuja. Ja täynnä isoja kiviä louhikkoa. Ai että, ne on mahtavia onkipaikkoja, semmoiset ahvenet tykkää olla siellä kivien alla piilottelemassa. Mutta siinäkään niin kannattaa onkikin sitten ihan siitä laiturin niin kuin melkein alta. Jos sun laituri on näin, niin vähän niin kuin viistoon, että se syötti menee mahdollisimman lähelle sitä laiturin reunaa. Että ei niin kuin laiturilta suoraan näin niin kuin sivuun päin. Muuten se syötti saattaa olla niille ahvenille liian kaukana. Ne ei välttämättä näe sitä eikä haista sitä, että hetkinen, siellä on ruokaa. Ja monihan puhuu just kans laituripilkinnästä. Ja... Joo. Mä muistan niin kuin omia lapsuusmuistoja, niin parhaita paikkoja oli niin kuin ahvenen ongelma, oli tuosta suolammet, mitkä oli niin kuin sammalapaat ja letto tullut siitä niin kuin 10 metriä rannasta, niin ihan sitä leton reunasta vaan. Joo, se on se leton alunen on kyllä jäätävä. Ja sitten semmoinen paikka, missä on, niin kuin, jos on petäjä tai joku jysähtänyt sinne veteen. Joo. Semmoinen kaatunut puu, niin se on sata varma kalapaikka aina. Se oli sinällään hyvä, että se oli vanha majavalampi, niin siellä oli sitä puuta kohtuullisen paljon pohjassa. Ja siis oikein aareaittahan on, jos semmoinen vanha haapa on kaatunut, niin haapa on niin kuin pohjoismaisen mytologian mukaan elämän puu, niin en mä muista elämästä tiedä, mutta majavat niistä tykkää. Ja jos se sen kaataa veteen, niin se on sitten sairaan hyvä kalapaikka. Kai ne lehdet sitten mätänee sinne, niin noista toukat syö. Mut Pekka on nyt antanut vihkeä, älkää meikä kantaa ratahaapoja. Ei vaan siis kyllä meidän Kanadan majavat hoitaa sen ihan niin kuin, jos semmoinen vesistö on, missä on vielä isoja haapoja rannoissa, niin kyllä niitä makaa siellä vedessäkin. Ja suosittelen vaan kalastaa lähinnä semmoisia. Kyllähän se on, ja sitten kyllä niitä suolampi onginta on muutenkin, siinä on ihan oma mystiikkaansa, kun menee sen leton päälle, kun vähän saappaa tupottaa ja vähän joustaa ja jännittää, niin siinä on ihan hyvä. Ja sitten jos on vähän reikiä keskellä, niin voi niistä reijistä onkia. Ja sitten se on niinku, siinä on monta positiivista juttua. Tämmöiset sillan aluset on yleensä hyviä kalapaikkoja, niin kuin ahvenen ongintaa. Tällä kertaa ei ole kyllä hääppönen, mutta monesti näissä virtaa vähän. Niin tämä virtakasa, näihin salakat tulee kutemaan tämänkin sillan pieleen hyvin lähiaikoina. Tähän tulee valtavat massat salakkaa. Ja se tuo tähän kaiken sortista petokalaa sitten syömään niitä salakoita. Purojen suut on klassisia onkipaikkoja, varsinkin silloin, jos se puro johtaa johonkin järveen tai johonkin, mistä tulee kalan poikasia ja sitten siirtyy siihen päävesistöön, niin sehän on kuin ruokinta-automaatti, niin kyllä ne siinä pyörähtää sitten. Joo. Sitten. Täällä vielä palattiin tuohon kelaonkiin, eli jos onkii virvelillä, niin tarvitsee aina kalastonhoitomaksun. Jos haluaa onkin useammalla virvelillä, 1-2 esimerkiksi tai 3, niin kuin moni haluaisi keväisin siikaa onkin, niin se on tarvitaan vesialueen omistajan lupa. Joo. Eli se on yksi, kalastonhoitomaksulla saa 1 virvelillä onkin. Joo, näin se on. Täällä on porukka lähdössä viikonloppuna kalaa ja uistelee. Ja joku kysyy, että onko tenkarakalastus tälle mestarille tuttu. Minä en tiedä, mikä on tenkarakalastus. En mäkään. Noniin, eli ei ole hajuakaan. Voi olla, että mä oon harrastanut sellaista, mutta ei mulla ole niinku tommosesta nimikkeestä ainakaan. Joku kysyy, että onko hyttysiä, joku kysyy lempailla ahvenpaikkoja, niin sä sanoit mullekin, että ei vielä löytämisen riemua. Niin, tähän niin tultiin sen takia, kun tämän Näppilän sillanpielen kaikki tietää, niin mä ihan sen takia, että mä haluan polttaa kenenkään kalapaikkoja. Ja jos me oltais oltu paikassa X ja näin, niin sit sinne olisi tullut kalastuspainetta ja siitä tulee äkkiä sit, niin ei tarvitse olla mikään kalastusbiologi, että tästä kylästä löytää valtava hyviä ahvenpaikkoja, että näitä sitten riittää. Joo, ja sitten toinen asia, se löytämisen riemu, siis se on niin kuin aina sanottu, että Kalastajan kanavalla ei yleensä kerrota kalapaikkoja, harvoin sanotaan, että missä ollaan. Nyt Pekka halusi sen itse kertoa, eli Pekalle annetaan oikeus kertoa vieraan paikka, mutta siis lähtökohta on aina se, että se löytäminen ja kalapaikkojen hakeminen on kuitenkin yksi kalastuksen suola. Ja se hiffaaminen ja opiskelu ja tutkiminen ja ihmetteleminen, niin sitä ei viitti viedä keneltäkään pois. Ei. Mutta jos esimerkiksi lapsen kanssa haluaa tulla onkimaan, niin tämä on loistava paikka, sanotaan,
jos näin lämpöisenä jatkuu, niin viikon päästä se salakanto. Ne, tässä on jo niitä, mutta ei ole vielä sillä lailla, tämä on ihan aivan täynnä niitä sitten, kun se on hyvä. Sitten kun se on kudulla tässä. Joo, niin sitten tässä sit saa jikillä ja mato-ongella ja kaikilla vehkeillä tästä ahvenia kyllä ihan kotitarpeeksi. Kuka haluaa? Joo, täällä joku tenkaran onkin mistä perholla. Eli pelkällä perholla ilman muuta syöttiä. Joo, en ole ikinä. On perhoa on kyllä heittänyt, mutta en ole, niin kuin, en ole onkinut perholla. Mä oon onkinut aina syötin kanssa. Nyt kun niitä kalapaikkoja kysyttiin, niin kerrotaas nyt tyypilliset, siis paikkatyypit. Ahvenpaikat on aina nämä siltojen alus, missä virtaa. Tämä virta vetää niitä kaloja puoleensa ja ahvenet tykkää kivistä ja virrasta. Se on aina ahvenelle kiva yhdistelmä, jos virtaa ja kiviä, niin aina on hyvä. Varsinkin merellä, niin näähän on ihan, nämä vetää kalaa puoleensa. Ja sitten niin kuin, tietysti kaikki karikkomuodostelmat, jälleen tullaan siihen kiviyhdistys, tämmöiset kaatuneet puut, on se sitten Suolammella tai tää järvellä, niin ne on aina hyviä paikkoja. Sittenhän semmoisen voi tehdä semmoisen turon itsekin, että jos saa maanomistajalta joltain luvan, että saa sen verran kuusenoksia ja sitoo ne nippuun ja upottaa tuommoisen kiven kanssa jollekin tunnetulle ahvenpaikalle, niin siitä tuli just tuplat parempi siitä. Sitten saa mahtavan onkipaikan. Turoks niitä sanotaan. Tuollahan noita vanhoja joulukuusia Vaasa saaristossa viedään kututuroiksi ahvenille ihan tarkoituksella tietyille vesialueille. Kyllä, kato, ei siellä ole sellaisia, mihin se mäti, se pitää johonkin tartuttaa, mutta ehkä niin kuin onkijan kannalta niin se kutuasia ei ole niin. Ahvenet kyllä lisääntyy järvellä ihan riittävästi. Mutta niin kuin enemmänkin se on se, että sinne kutee kaikki muut. Niin ne ahvenille niin kuin katetaan ruokapöytä. Niin sä syötät niitä, se on vähän niin kuin mäskäisit lyömällä sen, niin kuin sen kuuseen ja se antaa suojaa ja sille niin kuin piilopaikkoille, pikkukaloille ja ne ahvenet, kun jos ne hiffaa, että siellä on pikkukaloja tai jotain siinä kuusenoksien seassa, niin ne on hirveänä parvena siinä ympärillä jatkuvasti. Mutta sä tätä luonnon kiertokulkua niin kuin onkia silmin, kun sä puhuit sitä, että kohta tähän tulee salakka, niin. Sitten tulee petokala, sitten tulee säynävät, jotka syö salakan mätiä. Joo, eli se kerää, niin kuin se on se salakan perässä tulee. Joo, siis se salakka on niin sanottu avainlaji tässä ekosysteemissä tavallaan. Niin että silloin roolina aika pitkälti olla toisten ravintoa. Kyllä, valitettavasti niin sen roolina on olla, se syö tuommoista pientä höntiästä tuosta pintakalvosta, mikään muu kala ei tee niin. Niin. Ja sitten niin kuin, sit se toimii monen kalan niin kuin, tosi tärkeänä ruokana. Joo. Mato lyhenee vaan joka nostolla, se käy siellä joku käy napsimassa nillittää vähän. Palan kerrallaan pois sieltä. No, mutta on se, kyllähän tämä niinku, onkiminenhan on yksi monipuolisimpia lajeja, kun sinäkin kilpaonkintaa olet harrastanut, niin kuinka monta kalalajia sinä olet onkimalla elämässä aikana saanut? Oletko sinä laskenut? Tai suurin piirtein? Ehkä joku 450, mutta kato, kun mä onkin ulkomaillakin, niin sitten tulee pikkusen niinku, semmoisia jokilajeja ja niinku parpeja. Ja mutta sitten Suomessa, jos mietitään, niin kuinka monta? Siis, kyllä varmaan jonkun 30 saa aika helposti. Siis sillai, kyllä melkein kaikki on ongittavissa. Ei niinku, mutta totta kai sitten on lajeja, jotka ei tule lähelle rantaa esimerkiksi. Ja sitten niinku pitää ymmärtää kalojen biologiasta sitten, että jos lähdetään onkiin vaikka siikoja niin järveltä, niin se ei sitten onnistu kuin tiettynä aikana vuodesta. Milloin siikaa ongitaan järveltä? Silloin kun ne kutee, niin vähän ennen sitä kutua, niin tietyillä järvillä ne tulee niin kuin hiekkapohjille. Niin ennen kuin ne siirtyy siihen varsinaiseen kutualustalle, ne uit ihan pintoja. Niin koteloituneita kärpäsentoukkia ja ritsakäteen syöttää ne. Sitten kun ne rupeaa syömään niitä, niin sitten koukkuu vaan semmoinen niin kuin kotelo ja pinnasta. Onnistuu kyllä. Ei ole ehkä maailman helpoin laji, mutta on sitäkin tullut harrastettua ja muutamia siikoja on saanut. No, se kyllä tämä on niin kuin, siis eihän tässä niin kuin voi omalla tavallaan ajatella onkimista ja tämän opiskelua, niin ei ainakaan tule sellaista, että lajirikkautta virvelillä ei päästä ihan samoihin lukemiin. No joo, ei tietenkään, mutta siis sitten taas kyllähän niin kuin onkimalla voi sitten keskittyä niin kuin isoihinkin kaloihin, että jos haluaa erikoistua esimerkiksi karppeihin ja suutareihin, että haluaa niitä valtavia, niin sitten se vaatii vaan äärettömästi sitä työntekoa, että se houkutellaan tietylle alueelle ja pitää kiikaroida ja katsoa, että missä niitä jättiläisiä liikkuu. Niin Suomesta on 15-kiloinen kala on ihan otettavissa
onkimalla. En mä tiedä, kuinka helppo se virvelillä on ottaa. En mä ole vielä ainakaan saanut. Kyllähän tuota on. Tuossa meikäläiselläkin kavereita, jotka on noita todella isoja karppeja. Mä en tiedä, onko yli 20 kilosta tullut, mutta 18 kilosia on ainakin, mitä mä muistan, kun pojat saanut. Että... Mutta vähän totta kai vaatii vesistöltäkin. Et ei sitä ihan joka rutakossa niitä sellaisia 20 karppeja ei ole. Ei ihan joka paikassa joka vesistöjä, että ne hakee tietynlaisia elinympäristöjä. Tässä joku kysyy, joku nuori kysyy, että jos on alle 18 vuotta, voiko kalastaa kahdella virvelillä vetouistelussa, niin ei voi. Eli alle 18-vuotias on vapautettu kalaston hoitomaksusta, eli yhdellä virvellä voi onkin, mutta on vaikka 3-vuotias, niin sitten jos on useampi vapa, niin se vaatii aina vesialueenomistajan luvan. Mutta sitä voi tehdä, niin kuin tässä jotkut tekee, että on 3 lasta mukana ja 2 aikuista, niin voi onkia 5 vavalla ja 2 kalastonhoitomaksulla. Joo, silloin se onnistuu kyllä, mutta silloinhan uistamaan. Ne lapset tavallaan onkin. Että. Joo. Täällä sitten alkaa kirosanoja tulemaan, en tiedä mihin tämä liittyy, mutta odotetaan se tuosta, piilotetaan, ei tarvitse, voidaan käyttäytyä siellä somessa, siellä on pieniä lapsia ja nuoria seuraamassa myös, eli näytetään nyt aikuiset esimerkiksi. Mutta kyllä se tosiasia vaan on se, että tätäkin lajia on aivan liian vähän tullut viime vuosina touhuttua. Haluatko sinä toisen puhelimen vai? Joo, hetkellisesti. Hetkellisesti, selvä. Mutta hei, jos nyt vaihdetaan vähän lajia ja lähdetään siihen kelaonkintaan. Mitä sinä sitä touhuut? Siis helpoimmin lähestyttävä tapa onkia kelalla on se, että kun aika monella on niin kuin tuommoinen vanhempi virveli. Tai ei se vanhakaan tarvi olla, mutta ihan tuommoinen perusvirveli. Että mulla on tässä tämmönen, tää varmaan täyttää jo 30 tää vapa, mutta ei se mitään. Uskollinen ystävä. Voi. Tää niinku niin onnistuu ihan tämmösellä. Elikkä onkia voi kelalla, siis vaikka 100 metristäkin voi onkia, mutta ettei menis koko iltaa, niin mä oikasin sen verran, että mä ajattelin, että mä näytän teille tätä pohjaongintaa. Eli tää on niinku nyt suurin piirtein semmonen pohjaonki. Setti. Eli tämmöisistä sillanaluspaikoista, varsinkin merialueella, Vaasassa ainakin on koko kylän tuntema onkipaikka, mistä ongitaan tällaisilla vehkeillä. Ja tämä on siitä hyvä, että jos virtaa ihan sairaasti, niin toi pitää saada toi juttu pohjaa. Eli se pitää olla sen verran, pitää olla jönttiä, että se menee sitten virrasta läpi. Kerrasta alas, kun me ei saada painoja alas, kun jos se virtaa samalla lailla kuin Tammerkoski, niin sitten laitetaan 50 grammaa painoa. Joo. Ja ei mitään monimutkaista, vaan ihan siima tonne lukkoon kiinni ja lukko kiinni painoa ja sitten tämmönen ja tänne syötti. Eli painosta sulla on tapsi, vaikka sulla on siimaan sidottu tapsi? Joo, mulla on tossa samassa lukossa ihan lenkki. Nää on tapseja kans, koska niitä menee. Joo. Menee ja koukku saa sitten olla, kun mennään tonne kauemmas. Ruvetaan niinku pohjasta kalastaa, niin sit saa olla niinku tämmönen vähän reilumpi. Tää on 10 koukku. Joo. Ja sitten niinku pistetään tosta Et kasiaisellakin saa olla koko ja sit vähän enemmän. Joo. Kasiainen saa olla, laitetaan mun mielestä niinku yksi parhaita ison ahvenen syöttäjä on tää kasiaisen pää. Että tää saa olla kunnon tämmönen pätkä ja tosta kans samalla lailla tosta sivusta kiinni ja nyt. Ja tässä on niin kuin ideana sitten se, että nyt on syötti jo sitä kokoa, että niin kuin tohon ei niin kuin ihan pienin pasuri ei ota. Ja lyhyestä virsi kaunis, eli tosta niin kuin nyt ei tarvitse heittää ton kauemmas, kun tuossa on syvin kohta. Ja sitten joko vavalle teline, niin kuin ottaa haarakepi ja laittaa sen siihen, tai taikka sitten tämmöisessä tapauksessa, niin sitten me saadaan se tohonkin vaan. Ja sitten vaan odotetaan. Eli sä katot vavan kärkeen koko ajan. Onko sulla siimat miten tiukalla tuossa hommassa? Joo, saa olla kyllä aika tiukalla, mutta siinä kohtaa sitten, kun se rupeaa nykimään, niin siinä kohtaa sitten voi antaa vähän niin kuin, että löysäksi sit vasta kiristää. Että tässä on niin kuin ehkä se tärkeintä, että ei lähde hätäileen sitä, että kun se niin kuin se kala rupeaa sitä mussuttelemaan siellä, niin antaa pikkasen aikaa sen nielasta. Että. Monihan sanoo joissain vesistöissä, että ihan jigitouhujen yhteydessäkin, että sit jos ei taho oikein jigin purra, niin on pohjaonkivehkeet mukana. Joo. Sitten lounastauolla heittää esimerkiksi yhden vavan siinä pyytämään. Että. Joo, ja tuossa saa olla niin kuin merelläkin, että jos esimerkiksi onkin, että on kova virtaus, niin
mä laitan kaksikin tapsia. Siinä on niinku kaksi koukkuu. Joo. Sitten. Saa niinku, jos se toisen syötin ne saa rosvottua, niin sitten on vielä toinen jäljellä. Joo. Ja sitten niin tässä on sitten se, että jos ongitaan merialueella esimerkiksi, niin siellä on usein sitten aivan raivostuttavan paljon särkiä. Että niinku sitä ei tahdo päästä läpi siitä vellistä ollenkaan. Niin sitten otetaan yksi särki ja leikataan siitä semmoinen suikale tuohon koukkuun. Joo. Että niin se on niinku ihan silloin, kun niistä on niinku riasaa. Kyllä. Niin se onnistuu tosi näppärästi, kun siitä junttasee palasen irti. Eli kalan palalla silloin pystyy välttämään ne särkikalat siinä. Joo, siihen ne ei yleensä ota. Mm. Tai sitten jos ne ottaakin, niin sitten siinä saattaa käydä niin kivasti, että sitten se on säynävä, mikä sen ottaa. No. Ottaa tai sitten niin kuin joka tapauksessa niin kuin isompi kala. Että saa ainakin niin kuin valkattua sitten sitä karkeampaa kaliberia. Tässä vaan siimaa katsotaan. Joo, nyt siellä käy jo. No mä katson just, että siima nykii sen verran, että joku on hommissa. Annetaan löysää. Kato, kun se on iso se syötti, niin sitten ei se ollut niin älyviästä. Käytiin vähän mutustelemassa, mutta ei riittänyt. Joo, ei se vielä saanut sitä. Kokeillaan uusi yritys. Mutta tämähän on hyvin klassinen kalastusmuoto, että muistan aina tuo savolaisen Marko kaveriviehen sanoi, että sielläkin Puruvedellä hän muistaa aikoja, että oli vaan niinku iso mutteri. Juu. Siitä tapsi ja sitten mahdottoman iso golfpallon kokoinen möykky kasiaisia, isoja ahvenia. Joo. Halusi ihan karmeen kokoinen juntti niitä matoja siihen. Joo. Mut se, että jos haluaa onkia niinku täkykalalla esimerkiksi, niinku, että jos on semmoinen alue, missä ne tykkää täkykaloista, niin sit pitää olla pienempi paino. Eli sit mä niinku itse teen näissä matalissa alueissa usein, eihän tässäkään vettä kuin 2 metriä. Joo. Niin usein teen, että jos mä ongin tästä täkyllä, niin sit mulla on ihan joku 5-grammanen paino. Joo. Ja sit se pieni täkykala, ja se niinku päästäänkin. Ja sit mä heitän se tonne kauas, sit mä hinailen sitä pikkuhiljaa itteeni päin. Joo. Ja niinku se mitä sinä yritetään, sitten kun se kala ottaa, se tunnet, että nyt se kävi ravauttaa. Sitten ei saa missään tapaa, kaikki pitää päästää löysäksi. Ja antaa sen mussutella sitä vähän aikaa ja sitten tiukata, kun se selkeästi lähtee kuljettaa. Kysytään, että miten tuo mato käyttäytyy tuossa pohjaongella? Pysyykö se pohjassa vai? Joo, se pysyy nyt pohjassa, tällä hetkellä pohjassa. Mutta jos näyttää siltä, että niin kun, ne kalat ei halua ihan tuosta ottaa tuosta pohjasta sitä, niin sitten voi tehdä niin kun normaali lenkkisolmu siihen ylemmäs ja tehdä siihen lyhyen tapsin, niin sittenhän sitä pystyy tarjoamaan tuossa ylempänä. Pikkasen pohjasta irti. Käy siellä taas rouskuttelemassa. On niin iso mato nyt, ettei ne joo, saa nyt ne ei saa enää palaa irti. Kovasti tuntuu kiinnostavan kuitenkin. Että joskus se on niin, että niin kuin iso syötti on parempi kuin pieni. Joo. Täällä joku oli vaan aikaisemmin kysynyt, että mites toi tyyni ja onkiminen? Että onko sä huomannut tuulinen vai tyynikeli, kumpi on parempi? Joo, siis ehdottomasti tuuli on parempi kuin joo. Tyyni. Koska aina kun toi pinta on rikki, ne kalat on rohkeampia ja silloin vesi liikkuu ja on hapekkaampaa jne. Että kyllähän se niin kuin aina on parempi kuin vähän puhaltelee. Varsinkin jos olisi tuot järveltä päin semmoinen tasainen tuuli, että se rikkoo tuohon, niin sitten me oltaisiin tuolla puolella silta. Joo. Koska silloin se kuohun pinta siinä, niin se on hyvä paikka. Se on semmoinen kohta just. Et en mä tiedä, irrottaako se sitten tuosta jotain, tuosta penkasta jotain safkaanoille vai mikä siinä on. Mutta usein on siitä kuitenkin parempi onnistumismahdollisuus. Ja sitten näähän on sellaisia juttuja kanssa, mitkä tulee sitten sen kokemuksen kautta. Että niin, on joo. Mites tuo lämpötila yleensä ottaa niin kuin tuon ahvenen onginnassa? Missä vaiheessa vuotta sä alat onkiin ahvenia? Siis vähän yleensä tästä myöhemmin. Et nyt on vielä liian aikaista. Kaikki ahvenet ei ole vielä edes kutenut. Joo. Et ne on vielä kesken toi kututouhu. Seuraavaksi ne tulee näille matalille. Et heti kun salakat tulee, ne tulee yleensä sen salakan perässä. Mutta tulee ne niilläkin järvillä, jossa ei ole salakoita. Että se sinänsä ihan niin kuin aukoton selitys on. Mutta toisaalta siellä on kalanpoika, se kuoriutuu justiin näillä joo. näppäimillä. Eli puhutaan, että ahven tulee niin sanotusti kiville. Kiville, joo. Niin se on yleensä sen merkki, että sitten ruvetaan onkiin. Joo. Ja mun lemppariaika ehdottomasti käydä ongella on se, kun sitten siinä heinäkuun lopulla. Sitten kun ne tulee noin laitureiden alustoille, niin sitten mä käyn onkiin niin kuin täkykalalla kyllä
todella usein aamu aikaisin, 5 aikaan pitää olla ylhäällä. Ja sitä suosittelen kyllä kokeneemmillekin kalamiehille siinä mielessä sitä lajia, että sitä täkyongintaa siinä loppukesästä, että sillä lailla saa tosi nättejä ahvenia ja se on tosi jännää puuhaa. Mites se käy nyt, minkä kokoisia koukkuja se täkyjen kanssa touhuu? 10 koukulla kyllä se on aika hyvä. Kato, se pitää saada, se kalakin mahtuu sinne suuhun. Että... Niinpä. Onko sitten salakka paras täky vai särki? Ei, vai? Särki ehdottomasti. Joo. Se kestää vähän paremmin. Kato, joskus ne repii sitä oikein tosissaan. Niin. Ja täällä tulee just tätä just, että missä pitää olla minkälainen toukka ja vihreä toukka on Saimaalla hyvä ja muuta, niin nämä on huikeita nämä syöttihommat. Ja, joo, se pitää aina vähän hakea sen mukaan, mikä niin kuin, että joka paikassa se on eri. Joo. Että sehän olisikin helppoa, kun hyvin oli se vaan lyhenee. Ne käy leikkaa viipaleen niin siitä kerralla. Niin käy kyllä. Niillä leuat on semmoset, että ne saa sitä paljon. Joo. Mut siis voisin sanoa, että kyllä mato yleensä joka paikassa, Mettäjärvillä monesti tuntuu, että mato on paras. Joo. Se on vaan jännä, vaikkei noissa happamissa suomaissa edes ole matoja. Siis täällähän on kosteikkoliaroja tuossa vedessäkin, mutta ei niinku... Kyllähän se mato on vaan monta kertaa sit se helpoin syötti, että ollaan sit missä vaan mökillä tai muualla. Ja... Sitten jos ei muuta, niin sitten saa niitä matoja ostettua, että sitten löytyy matopurkkeja kaupoista, jos ei pääse jostain kaivaa. Ja ne on itse asiassa aika hyviä onkimatoja, ne dendropena venetat, ne, mitä kasvatetaan. Se on tosi sitkeä nahkanen mato ja joo, se jaksaa kyllä sätkiä pitkän aikaa. Ne on tosi hyviä syöttimatoja. Jos ei ole paikkaa, mistä käydä kaivamassa, mutta sitten jos on mökillä tai jossain komposteja ja muita, niin ne äkkiä kerää. Ja... Perunapenkkikin on, että jos on terve maaperä, että on niin kuin... Että siellä on ylipäätänsä eloa siellä maassa, niin kyllä niistä aika helposti matoja löytyy. Ja noita valtavia kasiaisia, mitä tuossa Saimaan pohjaongintaankin toivotaan, niin kuulemma sitten sateen jälkeen otsalamppu päähän. Joo. Ja nurmikolle kävelee ja kattelee. Niin... Koko yhden illan, kun on semmoinen hämärä keli ja sataa vettä oikein kunnolla, kun uhraa siihen, että käy hyvällä matopaikalla. Esimerkiksi tuo Arboretumin puisto tuossa Tampereella on loistava matopaikka. Siellä on vanhoja nurmikoita. Niin yhden illan uhraa sieltä on 3 tuntia noukkiin niitä, niin koko kesäksi on kasiaisia. Sammaleisiin sitten ne pitää säästyä. Rahkasammalta ja laittaa niinku matoja. Semmoinen iso saavi, ne pysyy kiltisti siellä rahkasammaleissa. Okei. Et se on niinku... Eli sammal on paras tapa säilyä madot siis periaatteessa. Ei kun kasiaiset. Kasiaiset, siis isot joo. Joo, et savimadot on sitten ihan, ne pitää säilyä savessa, ne kuolee joo. Muuta. Joo. Ne ei tule toimeen muualla kuin savessa ja sitten kompostiliarot taas, niin... Niille pitää olla sit sitä valmista kompostia. Eli niin ylipäätänsä niin mä en tuo koskaan tänne rannalle niin ylimääräisiä matoja, koska madot kuolee hyvin herkästi, sit tässä on niin lämmin, joo, että niin ne saa lämpöhalvauksia kuolla. Niin aina ottaa sen verran matoja, kun kokee tarvitsevansa ja niin sinne rannalle, ettei ne mene pilaa. Joo. Ja sitten niin ne kannattaa, jos on oikein kuuma keli, niin laittaa kylmä laukkuun ne madokki. Joo. Että ne kyllä mätänee. Vielä on täällä kertaus niistä luvista. Eli luvat, eli ongit... Oho, mulla on tötterö lähtenyt. Ongintahan on... Siis ongintaanhan ei tarvita lupia. Mutta Suomessa on paljon paikkoja, missä ei voi onkia. Eli varsinkin nämä lohia, siikapitoiset, koski- ja virtapaikat. Ja tietyt kirjolohilammikot ja muuten yleensä onkiminen ja luonnonsyötin käyttö on kielletty. Mutta siis onkiminen on vapaa harrastus, sitä saa tehdä lapset, aikuiset, muut yhdellä onkivavalla, yhdellä koukulla ilman mitään sen ihmeempää lupaa. Mutta sitten heti, jos lähdetään kelaongintaan, niin kelaonginta on kalastonhoitomaksun vaativa. Eli jos olet 18 täyttänyt tai viiva 64 vuotta, niin tarvitsee tuolle yhdelle kelalle ja vavalle kalastonhoitomaksun suorittamisen. Oliko kala kiinni? No oli, mutta ne on näitä pieniä. Nyt on liian järeet koukut. Liian pienet kalat. Liian järeet pehkeitä, liian pienet niin. Kalat, joo, kyllä. Koukku on ihan sopiva, mutta kalat on liian pieni. No ja sitten niitä onkisaaliita kun tekee, niin kaikkea voi rakentaa. Ruokaa ja muuta tehdä. Särkikaloista, jos tulee hyvän kokoista lahnaa, tietysti pienet lahnat ja muut on vähän turhan ruotoisia. Niin. Mutta se, että tietysti omalla tavallaan purkkikalaa sitten, jos jaksaa jotain askarella ja muuta. Ja sitten jos tulee hyvän kokoista ahventa, niin kuin tänään oli ahvenen onkiminen aiheena, niin luonnollisesti siitä saa tehtyä
jos jonkunnäköistä herkkuja pienistä ahvenista, vaikka jos ei muuta, niin leipäkukkoa tai vuokakukkoa, uunikukkoa, ihan mitä tahansa kukkoa ahvenia, poistaa evät ja päät niistä ja pistää vaan latojen kasaan sopivasti ja vähän kuorta päälle ja uuniin. Mut siinäkin kannattaa sit muistaa se, että kun tässä rannassa on tosiaan aika usein tosi lämmin, niin ei ne onkikalakkaan säily sillä, että sä vaan lyöt ne tuonne reppuun ja ne on sillä hyvä. Et ne on tunnin päästä ihan valmiita sillä systeemillä, niin kannattaa ottaa pakastaa 2,5 litran vesi niin kuin maitotörkkiä, laittaa vettä täyteen, kun on tullut peseen ja maidon jämät pois ja kylmää vettä ja nitojalla kiinni ja pakkaseen. Ja sitten vasaralla hakkaa sen, niin saa jäämurskaa just sopivan tämmöisen onkireissutarpeet. Joo. Niin tommoseen kylmälautikkoon, niin mäkin on kaikki kalat tänään laittanut tonne. No sä voit täyttää sun kylmälaukku, sulla on jäähilettä siellä jäämurskaa ja sit siellä on pasuria Pekan ankoille, jos muut on liittynyt vähän myöhemmin seuraan, niin Pekka vie, oliko tyttärien ankoille niin kaloja. Et siellä on pasuria tuolla jää. Joo, täällä näin ja mulla on jäät täällä. Tässä sitten niin Siellä on jokunen pasuri jo valmiina, pääsee keittelemään. Mutta jää on kaikkein paras jäähdyttäjä, mutta löytyy kylmäkalleja, löytyy muita vastaavia, mutta siis se, ne ei vaan tasaisesti sitten jäähdytä. Niin, siinä on se, että se kylmäkalle jäähdyttää kivasti sen kohdan, mutta ei niitä pitää olla aika paljon sitten. Että niin kuin No tällaiset geelityynyt on itse asiassa, jos ajatellaan tällainen, että ei ole jäämurskaa saatavilla, niin tuommoiset geelityynyt pakkasta, kun niiden pinta ei ole niin kylmä, että ne ei jäädytä, mutta ne varaa hirveän hyvin kylmää. Ja sitten täytyy aina muistaa se, että kylmä valuu alaspäin, että aina pitäisi se kylmä, se tyyny olla sitten aina niiden kalojen päällä, ei siellä pohjalla. Että. Niin se on. Mutta hei, kiitetään seuraajaa ja ennen kaikkea nyt Pekkaa, että tulit jakaa taas vinkkejä. Tänään ei ahvenia tullut, mutta olisi viikon parin päästä ollut tässä, niin voisi olla tilanne vähän toinen. Kannattaa tulla ainakin kokeilemaan, että kyllä kun ne salakat tähän tulee, niin tässä on asiakkaita vain enemmän ja vähemmän. Niinpä. Nyt on kaikilla ainakin siihen onkiaikaan, niin hyvät vinkit. On, nimenomaan se, että kun menette mökille tai muuta, niin panostakaa vähän siihen onkivehkeisiin. Että älkää ostako sitä eurostyrokskohoa, vaan ostakaa vaikka 5 euron. Tuommoinen kilpaonkilaite, mikä on paljon herkempi niille junioreille kanssa, ja ne onnistuu paremmin siinä hommassa. Kyllä. Ei mitään. Menkäähän viikonloppuna kalaa. Huomenna tulee taas viikon viehettä, lähdetään Jikin kanssa tuonne seikkailemaan. Me voidaan sen verran paljastaa, että meillä on huomenna legenda, eli Super Banjo. 3 tuumaa. Taas on paljon ylistystä tiedossa, mutta siinä on muuten semmoinen Jiki, jota voi ihan rehellisesti sanoa, jopa vaikka vähän ylistääkin. Se ei mene ohi kyllä. Että. No, ei me liikaa hehkuneta. Puhutaan banjon anatomiasta. Mutta tässä oli perjantailla live tällä kertaa. Ensi viikolla ollaankin jo Savossa, katsotaan mitä keksitään. Mutta Pekalle jälleen kerran. Tehdään tästä tämmöinen vuosittainen traditio, että ei käydään tehdä kerran vuodessa tekemässä jotain, mutta säädetään aikataulu ensi vuodelle. Joo. Se olisi mennään kiva lähteä siihen laituriongelle, että se voisi olla ihan hauskaa. Joo, mutta se ei onnistu tähän aikaan vuodesta. Otetaan se elokuussa sitten vaikka niin, vuoden päästä. Otetaan. Jees. No niin, moikka.